No niin, morjesta vaan kaikille, se on Mr. Airox ja Mr. Tepatus. Mr. Tepatus, kyllä. Eka Pelisuomen podcastin parissa. Tää tulee meidän Pelisuomi-kanavalle ja mä veikkaan, että suurin osa ketä teistä kattoo, niin on sitten jommalta kummalta meidän kanaviltamme. Ja koska Pelisuomi nyt on vähän jäänyt varmaan viimeksi, milloinko me tehtiin viimeksi Pelisuomelle, niin kuin ihan vaan Pelisuomelle video? 10 kuukautta sitten. Niin. Sanoin niin kuin 100 kertaa 10 äsken, mutta ei sille mitään voi. Ja sitten niin kuin siis 10 kuukautta sitten oli niin kuin viimeisin video ja sitä ennen sitten varmaan niin kuin useammin tehtiin tänne videota joskus 1,5 vuotta, 2 vuotta sitten. Mutta mikäs siinä? Ruvetaan tänne pistää näitä podcastia ja aloitetaan vähän niin kuin kanava uudestaan. Me ollaan täältä piilotettu kaikki vanhat videot. Täällä on tosiaan ihan uudet grafiikat täällä etusivu tai meidän Pelisuomen kanavan sivulla ja tosiaan Pelisuomi podcasti ideana olisi siis olla niin kuin tämmönen ihan peruspodcasti. Näitä suomalaisia podcasteja kauheasti vielä mitä nyt on tää pelikvartaali, onko se? En tiedä. Missä on nää Raitser ja Leikkari ja ketä siinä nyt onkaan. Niin nämä jätkät pitää. Mutta tää nyt on vähän tarkoituksena olisi olla, että se ei olisi niin ihan täysin peliin, niin kuin peleistä pelkästään puhuva, vaan niin kuin ihan yleisesti kaikesta puhuva. Mutta kaikkea mitä mieleen juolahtaa. Juuri näin, mutta siis ehkä yleisesti nyt kuitenkin, kun Pelisuomi on itse kanavan nimi ja podcastin nimi on Pelisuomi podcast, niin kuitenkin ehkä peleistä nyt vähän puhutaan, mutta kuitenkin ei ole semmonen, että pelkästään puhutaan täällä tuntiputken peleistä, mikä sitten aasin sillalla vie meidät seuraavaan aiheeseen, joka on niin kuin näiden videoiden pituus, eli meillä on nyt vähän tässä huonosti aikaa tehdä tää eka podcasti, eli me tehdään tästä ekasta nyt vaan 0,5 tuntia pitkä, mutta näistä tulevista olisi tarkoitus tulla niin kuin joku 3 varttia tai tunti, tai sitten jos on kysyntää, niin 1,5 tai 2 tuntia melkein, jos on aikaa tehdä. Ja ne sitten nauhoitetaan kerran viikossa ja julkaistaan sitten joku päivä. Mä en tiedä, olisiko se sopiva päivä sitten sunnuntai, milloin nää ehkä pitäisi julkaista, tai perjantai. En tiedä, joku kerran viikossa sellainen, että ei kuitenkaan tulisi silleen, että yhtenä sunnuntaina tulee ja sitten me laitetaan huomenna heti uusi video, sitten me pistetään vasta seuraavana maanantaina video tai jotain. Et kuitenkin se tasainen viikon väli olisi aika hyvä. Eli luultavasti joku tunnin mittainen tulee sitten tulevista. Ja sitten siinä on se, että tässä nyt aluksi näkyy vaan tämä Pelisuomi podcast, tämä kuva, koska meillä nyt ei ole mitään järkevää tapaa kuvata tätä niin kuin meidän naamoja, koska me nyt istutaan tälle aika hikisesti tässä mun tietokonepöydän edessä ja nauhoitetaan mun yhdellä mikrofonilla, eli aika kämänen setuppi tälleen aluksi, mutta jos nyt oikeasti tähän tulee niin kuin, silleen, että niin kuin ihmiset tykkää tälleen, niin hyvin mahdollisesti, että me sitten joskus kuvataan jotenkin vähän, että niin kuin tästä tulisi semmonen videopodcasti, että tässä näkyisi meidän naamat ja meillä olisi ehkä jopa omat mikit ja silleen, että voitaisiin pitää vähän parempaa äänenlaatua, ettei olisi tämmönen vähän oudon kuulonen. No joo. Sitten semmonen, että ehkä saattaa olla live tulevat jaksot, mutta nyt kun me ollaan sitä niin kauan, me ollaan varmaan nyt 3 kuukautta puhuttu tästä podcastin tekemisestä ja tänään nyt sitten oli sopiva päivä, milloin me tehtäis tää, niin anteeksi, potkaisin pöytää ja tänään nyt oli sitten sopiva päivä tehdä se, niin me nyt ajateltiin, että tää nyt ei olisi livenä, koska me ei nyt sinne kauheasti silleen katsojia saatais, koska nyt on aika lyhyellä varoitusajalla tulisi kuitenkin, että kuka ei sinne sitten kerkeisi katsomaan. Niin mieluummin nyt tälleen eka podcasti olisi ihan tällainen pelkästään YouTuben välityksellä ja sitten ehkä tulevat Twitchin välityksellä, mutta se on sitten kaikki tulevaisuudessa. Meillä kommentoikaa sinne vaan, että miten te haluaisitte. Niitä tulisi, että venä vai äijää, että kuin pitkä, että tehdään teistä kiinni, että mitä ihmiset sitten tykkää niitä katsoa. Niin tosiaan siinä livessä on silleen vähän huono puoli se, että jos me nyt ruvetaan livenä kuvaamaan, niin sit siinä on se, että molempien pitäisi olla niin kuin aina kerran viikossa samaan aikaan samassa paikassa. Että periaatteessa jos me nyt vaan pistetään nää YouTubeen eikä mihinkään, niin sit me voitais vaan niin kuin vaikka kuvata ihan minä päivänä tahansa, kunhan se olisi sunnuntaina sit valmiina se podcasti. Et sit jos me tehtäis nää livenä, niin sit meidän pitäisi olla just silloin sunnuntaina tiettyyn kellonaikaan aina aloittamassa, että jos on silloin jotain menoa, niin on vähän huonompi puoli.
Mutta sit mulla olisi sellainen jutska mielessä, että tänne varmaan tulee jotain vierailijoita tänne podcastiin. Mä en tiedä, tulisiko ne sit niin kuin internetin välityksellä jotain YouTubettajia tai jotain porukkaa, vai olisiko ne sit lähinnä jotain meidän ihan kavereita täältä oikeasta maailmasta. Mitä kavereita? Niin, mitä kavereita, niin. Että ei sit olisi aina tämmönen kahdestaan podcasti, vaan silleen, että olisi runsaasti porukkaa ja jutskattais sitten keskenään, ja mun virustunnisteet on päivitetty automaattisesti. Elikkä, mitäs me puhuttais tässä podcastissa? Jotain varmaan pitäisi keksiä. Jotain varmaan voitais. Jos me nyt jostain peliaiheisesta. Jos mä nyt jostain peliaiheisesta. Mä nyt on tänne, Iiro ei ollut kuullut tällaisesta asiasta, kun aika harvat teistä on itse asiassa varmaan kuullut tällaisesta aiheesta, kun Ouya. Tää on tämmönen niin kuin pelikonsoli, mikä on kehitetty. Tää on niin kuin Android-pohjainen pelikonsoli, Ouya. Mä en tiedä mitä se lausutaan, mutta sellainen se kuitenkin on. Ja tää on siis, tässä on se ideana, että tässä on niinku samat pelit, mitä olisi niinku Android-kännyköillekin olisi nämä niinku tällaiset kaikki applikaatiot. Että tää olisi niinku mahdollisuus kaikille pelin kehittäjille, ettei tarvitsisi niinku niitä. Mä nyt en ole tutkinut asiaa, mutta en mä usko ainakaan, että se olisi kauhean helppo jonkun yksityisen pelikehittäjän vaan julkaista jotain Pleikka 4-peliä tai Xbox One-peliä, että mä veikkaan, että niissä on aika korkeat julkaisuhinnat ja tällaiset, että nyt on mitä se on se Google Play Storen julkaisuoikeus, mullakin on itse asiassa, se oli vissiin 20. Saa julkaista niin paljon pelejä kuin haluu, että on semmoinen aika hyvä mahdollisuus kaikille aloitteleville pelistudioille ja vähän kokeneemmillekin, mä näytän tästä teille kuvan. Ihan siisti näköinen kyllä, joo ulkonäis. Sinänsä tää on aika jännä, että ei pelikonsoli on pienempi kuin toi ohjain. Tuosta ohjaimesta mä nyt en oikein osaa sanoa, että onkohan tää ohjain nyt sit kuin hyvä käteen. Se ei näytä kauhean ehkä ergonomiselta, mutta en mä tiedä. Kyllä toi periaatteessa voi ollakin ihan hyvä. Tämä on tämmönen perus niin. Aika perusohjain. Sille ihan aika jännä, että siinä ei ole mitään tossa keskellä, ei ole mitään starttia tai selektiä, kun tuntuu, että kaikissa on, mutta ehkä tää jotenkin toimii tää logo, mutta siitä mä ainakin tykkään tässä. Mä ajattelin ainakin itse ehkä ostaakin tää joskus. Tässä on maksaa vissiin 80 € tää konsoli. Kyllä nyt. Ja ei mikään suolainen hinta sillä. Ei niin, ja sit kun ne pelit on ehkä joku 5 € tai 10 € aina jotain sellaisia. Ja sit tässä on, siitä mä ainakin tykkään tästä ohjaimesta, että tässä on niinku tää Xboxin asettelu, että näitten tattien kanssa. Mä en nyt, ei siitä ruveta puhua, kun Iiro on vähän pleikkarimiehiä vissiin, mutta mä ainakin tykkään siitä Xboxin asetelmasta enemmän. Mä jotenkin mun mielestä, mikäkään siinä on, kun luulis, että se tuntuisi luonnollisemmalta pitää niinku peukkui samassa kohtaa niinku molempia. Mä oon jotenkin tosi hyvin tottunut tohon niin ainakin, että se on varmaan sitten pelannut kauemmin. Joo, kyllä mäkin sen Pleikka 1 omistan ja omistin ekana konsolina ja Pleikka 2, mutta kai mä sit on vaan niin tuntimääräisesti Xboxia pelannut niin törkeästi enemmän kuin jotain niitä vanhoja pleikkareita. Niin kai sit on vaan jäänyt jotenkin semmonen fiilis siihen. 761 peliä olemassa. Ja ne on kaikki ilmaisia niin kokeiltavaksi, että sä saat kokeilla eka sitä peliä ilmaiseksi ennen kuin sä ostat sen. Ja periaatteessa jos sä oot yhtä laiska kuin minä, niin sä et ikinä jaksa lähteä kauppaan ostaa peliä, niin näitä just ei tarvii, vaan voi, ja pitääkin itse asiassa kaikki ostaa sieltä netistä, että silleen ehkä huono puoli, että sä tarvit luottokortin varmaan sitten sen ostamiseen. Mutta mikäs siinä? Voisin just kuvitella, että on pirun kätevä just sellaisen, että ostaa 80 tämmöisen boksin tohon telkkariin kiinni ja sit sieltä just voi katsoa YouTube-videoita ja Twitchiä ja ihan varmasti saa Netflixin ja kaikki tällaiset, niin siitä tulee se vähän semmonen viihdekeskuskin samalla. Kätevä just se. Itse asiassa tätä taitaakin olla, en tiedä mistä täältä nyt löytyisi enää yhtään. Löytyisikö täältä kuvia? Mä jossain näin kuvan tosta Ouyan. Tosta. Siitä takaosasta. Eli siinä oli mun mielestä
siinä on HDMI-liitäntä, että se ihan full HD:na striimaa sun koneelle tai näytölle sitä. Ettei oo kuitenkaan siitä huolta, että olisi tosi joku kämänen laatu, että tulee ihan full HD:na. Ja nyt ollaan tässä Googles katsomassa, mutta oiskohan tää nyt, ei tää ei oo ihan vissi. En tiedä onko tää nyt kuin luotettava lähde tämä kuva, mutta just tämmöset, siinä varmaan tulee olemaan just Ethernet ja yksi HDMI. Ja tää on USB ja sit on, niin mikä tää on? Ei mitään käy. Tää on vissi micro USB, en mä tiedä mitä tohon käytetään, ei kun tässä se lukeekin. Micro USB, kyllä. Onkohan tässä VLANi, niinku Wifi, että ottaakohan tää niinku langattomasti vai pitääköhän se olla langalla kiinni? Mä jotenkin toivoisin, että se ei olisi pakko olla langalla kiinni, koska mullakin on toi nettiboksi on tuolla, mulla on niinku huoneesta vaan oven, siinä on käytävä, niin se on sen käytävän toisella puolella on nettiboksi, niin sit se on aika tyhmän tuntus niinku tommoseen 10 senttiä kertaa 10 senttiä kertaa 10 senttiä boksin takia vetää joku kauhean johto tonne eri huoneeseen asti. Että eikä se kyllä tietenkään käytännöllinen. Meikällä on vielä pidempi se matka ihan alakertaan saakka, niin semmoista. näin on. Luulis nyt, että nykypäivänä tämmöisessä laitteessa nyt olisi wifi. Pakko siinä olla. Ohjaimet varmaan on langattomia, mikä on varmaan ihan kätevä. Ettei tarvii niinku just tonne laattaan tunkea jotain 4 USB-porttia, että saa sitten vaan langattomasti. Kyllä, se oli oiva. Ajattelin tässä vähän informoida tätä Iiroa näistä uusista asioista ja teitä, ketkä ette sitä tiennyt vielä. Ja tosiaan aika hyvä. Tää on vissiin tullut jotain konsoli. Mä en itse joo, $99 on konsoli plus kontrolleri. $119 on euroa. Kato perhana, se on 1 euroja. No nyt mua kyllä vähän ärsyttää. Se on 99 euroa ja $99. Periaatteessa jos saisit jenkki, niin sä säästäisit aivan törkeästi rahaa siinä. Eikö toi nyt dollarin merkki oo? En tiedä. Kai se sit, jos sitä ehkä enemmän maailmanlaajuisesti ruvetaan myymään, niin silleen keskitetään, niin varmaan se tulee halvemmaksi just nää valuuttakurssien mukaan niin kuin halvemmaksi jossain euromaassa, mutta jos voidaan avata tää tästä, niin peruskonsoli ja kontrolleri on 99 euroa, mutta paljonkohan tässä sitten on tilaa tässä peruskonsolissa, kun tässä on 120, on 16 giganen konsoli. No joo, Twice Storage, siinä on varmaan 8 gigasi halvemmas. Extra controller 40 euroa, aika hikinen. Perusohjaimen hinta, mitä Xbox. Se on totta, ihan perusohjaimen hinta. Mutta toki se sitten taas siinä yhteydessä, kun miettii, että pelkkä konsoli maksaa sen, periaatteessa jos miinustaa kontrollerin hinnan, niin se maksaa 50 euroa, tai no 60 euroa pelkkä konsoli, niin se maksaa yli 80% maksaa pelkkä ohjaan sen konsolin hinnasta. Mut sinänsä taas ei nekään mitään ilmaisia jo tehdä varmaan noi langattomat peliohjaimet. Hieno värisiäkin löytyy. Ja että tässä voi ostaa näitä tämmösiä niinku laattoja tähän päälle, että sä voit ostaa ohjaimen eka ja sit tämmösiä värilaattoja, että voi olla yksi ohjaan ja monta väriä. Kustomoitua oikein. Kyllä, aika hienoa. Ei tarvita mitään eri yrityksiä tekemään näitä, vaan nää tekee näitä itse. Joka on aika nice. Game credit. Jaa. Ja 10. Digital code. Aika niin, eli tähän ei periaatteessa ehkä tarvikaan luottokorttia. Voi ostaa täältä. Katsotaan en mä kyllä tiedä, että miten täältä nyt kannattaa kauheasti näyttää näitä juttuja, mitä täällä on. Nyt tämä muuttui 2.5. Täällä voi tosiaan PayPalilla voi ostaa näitä pelirahakortteja tai näitä, niin kuin vaikka ostaisi PlayStation Plussan ei, mutta mikä on PlayStation
massia siellä, mitä se ostaa. Ihan vasta No, PlayStation niin. rahaa. Sitä voi ostaa ihan tämmöisistä kaikista isommista kaupoista löytyy sieltä Niin. peliosastolta. Niin täällä on vähän tämmöisiä kortteja, niin sä et periaatteessa tarvii ehkä sitä luottokorttiakaan, jos sä ostat sen täältä. Että. Se on ihan hyvä kyllä. Jep, koska varmaan voin kuvitellakin, että varmaan vähän nuoremmat ja miksei vanhemmatkin, että kenelle ei ole luottokorttia, niin voi silti haluta tämän konsolin mennä. Ei. Itsellä nyt se pankkikortti kuitenkin on, missä on sitten se verkkomaksuominaisuuskin on laitettu, niin ei ole silleen ongelma, mutta kyllä mä ainakin ajattelin, että tämän voisi sit ostaa sit, kun tää ehkä vähän, mä en tiedä miten tää nyt, jos Suomeen tilais. Kyllä tää on kautta EU, eli tää nyt varmaan ihan rahdataan näitä Suomeenkin, että varmaan ihan mahdollista ostaakin tämmönen, mutta varmaan Vielä on ihan kehittelyvaiheessa silleen niinku niin, voisin suurimmaksi kuvitella. osaksi. Jep. Ja kun näitä pelejä nyt ei ole ihan hirveästi, siis mä kyllä itse sanoisin, että jos mun pitäisi nyt luotella 730 Xbox-peliä, niin en mä pystyisi siihen mitenkään, että sillä kun ajattelee, että 761 peliä, että silleen miettii, että onpa vähän. Mut sit taas, en mä kyllä tiedä 100kaan varmaan Xbox-peli, jos nyt pitäisi niinku, olisi vaikka päiväaikaa miettiä, niin en mä varmaan keksi 100kaan, että kyllä näitä varmaan aika tämmösiä. Ja siis eihän nää on niinkun, niin ei täällä korjaus edellisiä varmaan ole ihan samat pelit, mitä nyt niinkun puhelimille on, mutta samasta kaupasta taitaa kuitenkin olla, eikö tää ole vissi. Mä en muuten tiedä. Alun perin sanottiin siellä Kickstarterissa, sanottiin, että tässä olisi ihan vaan niinku Android Google Play Storesta ostettaisiin niitä pelejä, mutta se kyllä vähän näyttää siltä, että niillä olisi joku ihan oma tämmönen niinku kauppa tai tämmönen, mikä on ihan kätevä, ettei se tarvii niiden miljoonien Android-pelien seasta etsiä näitä just oikeita pelejä. Katsotaan tästä tämmönen videon pätkä. Oho. No. Imagine if you could press a button and reset an entire industry. What if the people developing the games got a system of their own? That could reach millions of people in their living rooms. Now, the only thing between you, the developer, and a player is an on switch. 600 games and counting. 31,000 registered developers and growing. Available around the world. But we didn't create a revolution. We created a gateway to the independent gaming revolution. Rebel coders, turning their labors of love into a living, or something like it. All available in one marketplace. The clever, the arcadey. The goofy. The meaningful, the mad. The one of a kind. The future. Booyah. Start pushing buttons. Niin, eli mä nyt en kyllä tiedä sitten, että kai se taitaa olla kuitenkin niin kuin Google Play Store, mikä videota nyt lähti päälle, en tiedä, mutta ei katsota sitä. Mutta tosiaan, siinä on ihan hienon idean ihmiset keksinyt, varsinkin just näitä pelijulkaisijoita ajatellen, että jos haluaa konsolimarkkinoille, niin ei tarvii olla mikään miljoona yhtiö. Että se pääsee sinne sitten. Aivan. Sitten me nyt vähän koitin niin kuin miettiä tässä ennen tätä podcastia vähän niin kuin kaikki aiheet, mistä silleen puhuisi, niin toinen asia, minkä mä halusin ottaa esille, niin oli tää Watch Dogs. Uusi kehityksessä oleva peli. Elikkä mulla on nyt tässä vähän faktaa auki tässä mun nettiselaimessa, elikkä mä nyt luen teille vähän täältä faktoja, etten puhu ihan perseestäni, niin se on tuleva avoimen pelimaailman toimintaseikkailupeli. Elikkä just open worldi ja tälleen K18 tulee olemaan. Tää lukee kyllä PEGI 18 väliaikainen, että en sitten tiedä, että mahdollista, että sitten tulee K16, mutta Kyllä mä ainakin veikkaisin, että se on sitten 18. Tietty, että näin on kyllä, että se aika ihan reilusti varmaan tapetaan ihmisiä siinä ja voisin kuvitella ainakin. Tässä on siis ideana, että sä oot joku kauhea tietokonenero-hakkeri, ketä pystyy hakkeroimaan kaikki laitteita sieltä kaupungista sillä sen jutulla. Ja sitten mä just katsoisin jostain jotain videoa, mä muistan mikä se oli, mutta tässä on joku semmonen niinku juttu, että tässä on monin peli, mutta se on sillast, että sä voit niinku periaatteessa
tunkeutua toisen pelaajan niinku singleplayerin sillä aikaan, kun se pelaa sitä. Ja sit sillä singleplayerissa olevalla tyypillä niinku, se niinku tulee, että nyt joku hakkeroi jotain sun kaupungin laitteet, ja sit sun pitää etsiä se tunkeilija sieltä ja tappaa se, ennen kuin se ehtii hakkeroida jotain laitteita tai jotain. Mielenkiintoista jotain uuttakin näihin tämmöisiinkin peleihin, että keksit, että mitä tulee toimimaan sit loppujen lopuksi, mutta ihan hauska ajatus kyllä. Niin, sitä mä pohdin, että pitää sitten... Että en mä oikein voi kuvitella, että silleen, että sä vaan meet ja pelaat single player, että jos se lukee vaan ihan single player ja sitten ne vois tunkeutua sinne, koska on se vähän oudon tuntuista, että sittenhän sulla pitää olla just nettiyhteys koko ajan ja pakko siinä olla joku juttu, että on joku tietty pelimuoto tai jotain. En mä kyllä tiedä silleen, se olisi aika uusi juttu silleen, niin kuin, tai semmonen aika hauska idea, että sä voit niin kuin, tunkeutua toisen niin kuin, yksin peliin. Kyllä tässä lukee, että peli sisältää vielä hämärän peitossa olevan monin pelin, jossa pelaaja voi hakkeroida toisen pelaajan pelimaailmaan yhdistäen täten yksin pelin ja monin pelin. Tiedä sitten, miten se toimii ihan niin kuin käytännössä, mutta... Varmaan jakaa ihmiset vähän semmoiseen kahteen pakkaan, että toisaalta ja sitten myönteisesti. Näin on vähän niin kuin Titanfallikin, ihmiset oli siitä, tai siis jotkut on sitä mieltä, että kun niin kuin Titanfallihan on periaatteessa 6 vastaan 6 niin kuin ihan oikeeta ihmistä, ja sit siellä on niitä botteja loput. Niin mä oon kuullut, itse ainakin mä tykkään sit tosi paljon, koska siinä on niinku... Se on niinku, mun mielestä on jotenkin just sopiva, että on 6 vastaan 6 ihmistä, ja ne loput on niinku botteja. Että siellä on kuitenkin semmonen sopiva actioni menossa koko ajan, mut sit se ei ole sellaista, että sulla tulee koko ajan joka kulman takaa vastaan joku haulikko mies tussauttaa sua naamariin sillasella. Ja siinä on kuitenkin sellaista niinku just jakaumaa, että jotkut tykkää, jotkut ei. Watch Dogs julkaistaan PC:lle, Pleikka 3:lle, Pleikka 4:lle, Xbox 360, Xbox One ja Wii U. Niin, siinä onkin mielenkiintoinen valinta. Tää on vähän harvemman ihmisen valinta tää Wii U. Itse on kyllä silleen niinku miettinyt sitä, että ois joskus niinku voinut ostaa sen, koska näitä mitä mä oon just kattonut kaikki, kun siinä on niin hauskoja niitä niinku seurapelejä, mutta kavereita kun minulla ei ole, niin vähän tylsempi. Ei, mutta kuitenkin kun siinä on niitä kaikki, mitä voi pelata just jonkun 4 hengen kanssa, niitä aika hauskan näköisiä pelejä. Mutta sitten taas tuntuu nyt vähän tyhmältä enää ostaa sitä, kun se on jo vähän vanha juttu, 2012 julkaistu kuitenkin. Niin. Esimerkiksi mäkin muistaa joskus katsonut jotain videoita, kun silloin alkuperäisellä Wii pelataan just jotain Kodin 4, niin mä en kyllä itse ainakaan pysty sit ollenkaan käsittämään, että miten niinku kyllä hajoisi pää vähän keittäisi yli siinä kohtaa, kun... Juu, mä en tajua, miten sillä Viillä porukat pelaa sitä kodia, kun siinähän ohjataan. Ainakin, mä en tiedä, voiko sitä, kun siinähän Viillä on se perusohjainkin. Sitten se on se lisää se toiseen käteen. Niin, mut Viillähän on semmonen tämmönen, mä en nyt tiedä, että onko tää Wii U-ohjain vai onko tää ihan Wii-ohjain, koska tässä nyt... On tää vissiin ihan... Mut kun tää lukee taas Wii U-forum täällä, mutta mä en taas tiedä, että kuinka... No kyllä toi näyttää vähän kyllä. Kyllä tää ihan Wii-ohjain mä veikkaan. Mut siis kun mä nyt ainakin ymmärsin, että niin kun kodia pelattaisi ihan perus vanhalla Wiillä, pelattaisi niin kun näillä ohjaimilla. Niin ja sitähän siihen... Et sä niinku tähtäät. Niin ja siihen saa ostettua se eri... mihin nää niinku asetetaan se niinku aseen. Mut en mä sit tiedä, miten se toimii, että toisella on tämmönen ohjain, mikä niinku on vähän niinku Xboxin ohjain. Ja toisella on sit tämmönen ohjain. Niin, että ne tasoerot on varmaan aika niin, järkyttäviä. Sitä vaan kun sais jonkun Xbox 360 ohjelman Wiille, niin menis vähän dominoimaan niitä kaikkia siellä, kun porukat yrittää ohjata tuollaisella tikulla sitä. Ja sit mitä ainakaan käynyt sille. Nyt näistä pelialustoista, kun oli puhe, niin tämmönen pieni aasinsilta tähän GTA 5 PC:lle. Milloin? Siitä on niin monta kertaa ollut juttua, että se tulee... niin sen piti aluksi tulla vissiin
keväällä, nyt sanotaan, että se tuleekin vasta syksyllä, tai ihan aluksi sanottiin, että se tulee jonkun kuukauden myöhässä PC:lle. Ja nyt sen jälkeen sanottiin, että se tulee keväällä, ja nyt keväällä sanotaan, että se tulee vasta ensi syksynä. Niin mä nyt en oikein osaa tiedä, mä koitan täältä vähän googlettaa, että mitä täällä nyt sanotaan. Täällä näkyy jossain kuva, että olisi pre-order, eli ennakkotilaus jo Games for Windows, mutta en tiedä kuinka vanha. GTA will be released on the PC on November 22, eli marraskuun 22. päivä. Milloista on 2013 julkaistu, niin aika hiljasta oli kyllä marraskuun 22. päivä. Että ei sen puoleen. Verkkokaupassa myydään GTA V PC-peliä. Alustava julkaisu 2014. Hinta vielä avoinna. Joo, en kyllä sit tiedä. Onko Watch Dogista vielä puhutaan, niin onko sille tullut julkaisupäivämäärän 27.5. Eli aika silloin päästä. Silloin, niin tasan kuukauden päästä tämän podcastin nauhoituspäivästä. Aika silloin niin kuin kesäloma alussa, että ainakin tiedän sitten, että mihin mun kesäloma menee. Aivan. Watch Dogia sitten pelaillessa. Siinä on nyt kun omistaa ihan hyvän peli-PC:nkin ja sitten omistaa tuo Xbox 360, niin on vähän aina semmonen, kun tulee uusi peli, niin toina se, että niin ostatko mä sen boxille vai ostatko mä sen PC:lle, kun boxilla mulla on kavereet, ketkä pelaa näitä pelejä, mutta sitten PC:llä mä tykkään ehkä. En mä kyllä tykkääkään pelata. PC:llä tulee enemmän pelailtua, sanotaan näin. Että se on se juttu, kun mun pitää sit aina vaihtaa tää source tästä näytöstä ja sit mun pitää pistää boksi päälle ja peli sisään, kun PC:llä se on niin kätevää, kun vaan painat täältä yhtä nappia, niin se käynnistyy, mutta Watch Dogs Pre-Order Pack, eli sä saat, jos sä ennakkotilaat jotain Watch Dogia, niin saat 1920 Vintage Gun-aseen, Cyberpunk Gun-aseen, 1920s Chicago Outfit skinin, Cyberpunk Outfit skinin. Eli aika paljon kaikkia aseita ja skinejä vaan saat näköjään, että siinä silleen on jotain pukuja, mitä sä voit omistaa. Hacking Boost-kyvyn, South Club Driving Master-kyky. Eiköhän sekin niinku, mitä se tarkoittaa, en tiedä, mutta Ja ei toi pre-order hintakaan kyllä 90. Juu, ei kyllä. 40-50 paikkeilla se nyt on, mitä mä oon kattonut muistakin kaupoista, niin ei todellakaan paha hinta. PC:lle siis todellakin. Mä en tiedä, se voi olla vähän kalliimpi. 360-selle mä nyt... Oho, nyt kirjoittelen ihan... Aha, ei löytynyt tuotteita, en halunnutkaan löytää tuotteita tuolla hakutermillä, mutta meillä on tässä 2 minuuttia aikaa. Mä mietin, että mistä me nyt tää viimeiset pari minuuttia puhuttaisiin, olisi vähän aika silleen lopetella, kun on tässä puoli tuntia jo höpisty. Tosiaan kommentteihin voisitte laittaa sitä, että minkä pitusta te tästä haluaisitte. Mun mielestä semmonen tunti olisi aika hyvä, että missä se ihmisten kiinnostusraja sitten menee, että jaksaako enää kuunnella sitä 1,5 tai 2 tuntia, kun me höpötetään. Mutta toisaalta, jos meillä täällä on sitten enemmän porukkaa puhumassa ja sitten vaikka joku webbikamera tai joku kamera sitten kuvaamassa, niin se voi olla vähän mielenkiintoisempaa. Ja sitten tosiaan kun on enemmän porukkaa, niin näistä keskusteluista tulee vähän niin kuin puolisempi. Niin, ja semmosia vähän luonnollisempia, että sit se on enemmän silleen, että me keskustellaan keskenämme, kun me keskusteltais teille, katsojille siellä, mutta me niin kuin mietittiin just, se oli aika yksi puheenaihe, mitä me mietittiin Iiron kanssa, että niin kuin tehdäänkö me tää niin kuin internetin välityksellä, että molemmilla webbikamerat ja mikit, mutta sitten me mietittiin vähän sitä, että kun Iirolla ei kuitenkaan mitään kauhean hyvää webbikameraa tai mikkiä ole vielä, tai en tiedä tuleeko koskaan olemaankaan, mutta se just siinä, että sit meidän pitäisi taas lykätä tämän videon julkaisua taas sitten varmaan jollakin ajalla, ennen kuin sitten meillä olisi mahdollisuus tehdä se internetin kautta, niin me nyt istutaan tässä meillä ja äänitetään tätä podcastia. Tosiaan. Oikeasti 15 sekuntia jäljellä. Kiitos kaikille, ketkä katoitte tähän asti. Mä niin
me arvostetaan, sanotaan näin. Mä uskon, että Iirokin on ihan iloinen, jos oot tänne puoleen tuntiin asti kattoo. Pistäkää kommenttia oikeasti tulemaan ja tykkäystä, jos tykkäsitte, niin saadaan tää Pelisuomi-kanava kunnolla päräytettyä käyntiin. Kyllä, ja kommentoikaa, jos on jotain semmoista aihetta mielessä, että haluatte jostain kuulla tai näin, niin heittäkää sinne vaan kommentti ja luetaan sitten. Jep, kyllä me täällä keskustellaan ihan mistä te haluatte, et ei me nyt täällä niin tietenkin me luetaan kaikki teidän ehdotuksia, sit jos te tulee livenä, niin ihan livenä voidaan sitten katsella mitä te sanotte ja voidaan sitten tehdä näin, mutta puoli tunti oli tässä ja me nähdään sitten varmaan seuraavassa podcastista tulee viikon päästä ensi sunnuntaina. Kyllä. Elikkä morjes! Moro!